tänään me vedetään totuus vai tehtävä meidän kaikkien kanssa. Täällä on mukana kuollut Batman, nuori Batman. Mä oon tosi nuori Batman. Mä oon ainakin 1000-vuotias. Kapteeni Batman, uima Batman ja Batman 2.0. Ja minä olen Noniin, pyöräytä pyörää. Ai ei, sinä jäi. Se osuu tähän. Kuolleen Batman. Totuus vai tehtävä? Selosta tuo hieno sampo. Tämä käy minulle ennen hiljatte kaikki. Tämä vei kaikki pois tappobakteerit ja täysin suomalaista 100%. Käyttäkää sun lasten ja sen Karlon. Sampo. Mikä toi on hoitoaine? Tota voi käyttää vaikka karhullekin. Vastakaa. Suosittelen. Kuolleen Batmanin vuoro pyöräyttää. Uima Batman, totuus vai tehtävä? Tehtävä. Me uimallaan. Tohkää. Koska uima. Batman kyllä osaa. Pyöräytä siitä. Uima Batman pyöräyttää. Ei kai se ole. Noniin, nuori Batman. Totuus vai tehtävä? Tehtävä. Keksiikö kukaan? Minä keksin. Pistä peikkosortsit päähän. Ne, pistä peikkosortsit päähän. Tanssikka riittyä. Sä en tokkaa sitä näin. Sinä. Kapteeni. Kapteeni Batman. Totuus vai tehtävä? Tehtävä on, että kerrot meille, kenestä tykkäät. Tykkäätkö Batgirlista, Batman-tytöstä? Tykkäätkö Batmanista? Tykkäätkö Batgirlista? Tykkäätkö Batmanista? Okei. Se on vuoro pyöräyttää. Kapteeni Batman. Sinä. Totuus vai tehtävä? Tehtävä. Keksiikö kukaan? Kulki tuolla ihme jutulla tuonne ikkunaan ja sit kerro mitä näet. Mitä näet? Näin liikkuvia tautoja ja tappailevia sängyjä. Okei. Tässä kaikki seuratkaa ja laittakaa peukku, jos oli hauska tai hyvä video. Nähdään seuraavan videon parissa. Hei hei! Oh my god! 哎呦我的妈！